Okei, terve tässä Kalle. Tässä ajattelin vähän kertoa tässä, että tämä uusi Hilux on aika makian näköinen auto. Tätä on vähän harkinnut, että voisi vaikka ostaa tämmöisen auton. Katsotaanpa sieltä sisänäkymää. Tämä on kyllä aika makian näköinen tässä sisällä tässä tämä koelauta, että tuosta saa monennäköistä systeemiä säädettyä. Sitten maasto, melkein niin kuin voi sanoa, että maastoautohan tämä on, kun tämmöisiä kuvia näkyy tuossa. Ja tässähän tämä on niin sinisenä aivan loistavan näköinen hiuksi. Nyt vaan katos semmonen homma, että katos tuolta. Mutta no niin, mennäänpä seuraavaan kuvaan. Joo, tää on kyllä pikku myrskykään ei haittaa, kun voi vähän ajella tämmöisellä autolla. Sen verran hieno vehe on tuo. Ja mittaristossakin näyttää olevan tuossa monennäköistä nippeliä, ekosäätöä ja ulkotilan lämpötilaa näyttää olevan ja 200 saakka on tuossa nämä nopeusmittarissa vauhtia riittää, että aika lailla on sitä tuossa kyllä. Punaisena perseestä nähtynä aika tuommoinen tavallisen näköinen kyllä. Joo, kyllä laavakentilläkin on hyvä ajella tuossa. Vaatii vaan kyllä varmaan aika hyvät kumit, ettei pala. No joo, tässäpä tätä onkin tämmönen aika hyvän näköinen auto, se on tämä. Tuossa valkoisena vielä ja sisältä, ja jos täällä olisi vielä joku semmonen, eikä ole mitään muuta kuin valkoista tarjolla kuvia. Sininen on hienon näköinen. Alright, moro.